Moi, mä oon Verna Koskinen ja tämän videon aiheena on Arduinon esittely. Tää on Arduino Uno ja se on ehkä kaikkein yleisimmin käytetty versio Arduinosta, mutta niitä on myös muun näköisiä, kuten tää Arduino Mega, joka on nimensä mukaisesti vaan vähän suurempi versio Unosta. Sekä tää Arduino Nano, joka taas on kompaktein versio Arduinoista. Mitä nämä Arduinot sit on? Nämä on mikrokontrollereita, eli käytännössä pieniä tietokoneita, joihin voidaan liittää erilaisia komponentteja. Ne komponentit voi olla input-komponentteja, kuten nämä etäisyyssensori ja nappi, tai output-komponentteja, kuten vaikkapa moottori tai LED-valot. Kun nämä erilaiset komponentit on liitetty Arduinoon, me voidaan ohjelmoida siihen koodia, jonka avulla me saadaan Arduino tekemään erilaisia asioita. Ja näin me voidaan tehdä esimerkiksi pieniä robotteja. Katsotaan seuraavaksi, mistä tämä Arduino oikein koostuu. Varmaan keskeisin osa on tämä tässä keskellä. Sitä kutsutaan mikrokontrolleriksi. Se sisältää muun muassa Arduinon prosessorin, jonka avulla laite tekee kaiken ohjelman vaatiman laskennan. Seuraavaksi tärkeintä on nämä molemmilta reunoilta löytyvät pinnit, joihin erilaiset komponentit voidaan liittää. Tässä alapuolella on 6 kappaletta analogisia pinnejä, pinnit A0–A5. Niistä voidaan lukea ja kirjoittaa sinikäyrän mukaisesti kulkevia niin sanottuja jatkuvia arvoja, kuten vaikkapa desimaalilukuja. Analogisiin pinneihin kiinnitettävistä sensoreista hyvä esimerkki on valosensori, jonka arvot voi olla mitä tahansa täysin kirkkaan ja täysin pimeän väliltä. Analogisten pinnien lisäksi ylhäällä on 12 kappaletta digitaalisia pinnejä, pinnit 2–13. Digitaalisilla pinneillä voi olla 2 arvoa, 0 tai 1, eli käytännössä off tai on. Digitaalisiin pinneihin kiinnitettävistä sensoreista hyvä esimerkki on tämä nappi, joka voi olla joko painettuna alas tai ei. Lisäksi osassa digitaalisista pinneistä on tämä merkki, joka kertoo niiden olevan PWM-pinnejä. Vaikka nämä pinnit ovat digitaalisia, niillä voidaan imitoida analogisia pinnejä ja niillä annettavat arvot voi olla välillä 0 ja 255. Digitaalisilla PWM-pinneillä voidaan esimerkiksi ohjata servomoottoreita. Nämä 2 ensimmäistä digitaalista pinniä 0 ja 1 on varattu Arduinon kommunikointiin. Niitä kutsutaan serial in ja serial out pinneiksi, eikä niihin kannata liittää komponentteja. Lisäksi, jotta komponentit saadaan toimimaan, ne tarvitsevat usein erillisen virtalähteen. Myös digitaalisten ja analogisten pinnien kautta voidaan lähettää jännitettä, ja esimerkiksi LEDejä ei tarvitse yhdistää erilliseen virtalähteeseen, mutta monille muille se on tarpeen. Sitä varten Arduinossa on pinnit, joiden kautta saadaan ulos joko 3,3 voltin tai 5 voltin jännite. Jotta virtapiiri saadaan toimimaan ja jännite kulkemaan ulos 3,3 tai 5 voltin pinneistä, tarvitaan GND eli ground-pinnejä, joissa sähkövaraus on 3,3 tai 5 voltin pinnejä pienempi, ja näin ollen jännite virtaa niiden suuntaan. GND-pinnejä on 2 jännitepinnien vieressä sekä 1 täällä. Lisäksi Arduinossa on USB-liitin, jolla voimme yhdistää Arduinon tietokoneeseen ja jonka kautta voimme syöttää sille virtaa. Mikäli Arduino ei ole kiinni tietokoneessa ja se halutaan toimimaan autonomisesti, sillä voidaan syöttää virtaa muun muassa kiinnittämällä ulkoisen virtalähteen, kuten patterin, tähän virtaliittimen. USB-liittimen vieressä oleva nappi on reset-nappi, jonka avulla Arduinoon syötetty ohjelma voidaan milloin tahansa aloittaa alusta. Nyt olemme käyneet läpi kaikki Arduinon ohjelmoinnin kannalta oleelliset osat sekä mikrokontrollerin varsinaisen sijainnin. Näiden lisäksi voi olla hyvä esitellä muutama muu kiinnostava seikka, kuten nämä 2 sylinteriä. Ne ovat kondensaattoreita, joiden tehtävänä on toimia passiivisen sähkövarauksen tallentimina. Niiden käyttötarkoitus on pääasiassa jännitevaihteluiden tasaaminen ja niitä löytyy lähes kaikista mikropiireistä. Tämä kiiltävä osa on kideoskillaattori, joka toimii Arduinon kellona. Kideoskillaattorin sisällä on kvartsikide, jonka ominaisvärähtelytaajuus on 16 miljoonaa kertaa sekunnissa. Sen ansiosta Arduino pystyy mittaamaan aikaa ja sille voidaan ohjelmoida esimerkiksi komentoja, joissa sen tulee odottaa tietty aika millisekunneissa. Kiteen tarkkuus on erinomainen ja virheajan mittaamisessa on korkeintaan 30 sekuntia vuodessa. Ihan mahtavaa! Lisäksi Arduinosta löytyy muun muassa muutama valmiiksi komponenttiin kiinnitettyjä LEDejä, joihin voidaan ohjelmoida esimerkiksi vianmääritykseen liittyviä toimintoja. Tässä kaikki Arduinosta tällä kertaa. Mikäli haluatte tietää tarkemmin jostakin osa-alueesta, jättäkää toiveena kommentteihin. Kiitos katsomisesta ja muistakaa subscribata kanavalle. Moi moi!